No morjes. Siinähän se on kompressori. Siinä on monta hyvää asiaa. Siinä on säiliö ja moottori ja ilman kuivainkin on tuolla perässä. Aika iso kompressori, melkein 300 litran säiliöllä. Joo. Mutta en tiedä, ne möi sen taas tällä tavalla osina. Tää on jonkunlainen puolivalmiste. Siinä on mäntää ja kiertokankeekin ja tää on kaksisylinterinen, siinä on toi kaksivaiheinen, niin toinen mäntä on huonommassa kunnossa ja kampiakselikin on tainnut vähän saada siipeensä toinen laakereista ja siinä on vähän jäähdytysvehkeitä ja tuolla on sylinteri ja vainekitkintä ja tossa on kuoret vielä päälle. Tollanen laitos. Joo, huutokaupasta myivät ja se on vähän rasvanenkin. Huutokaupasta myivät ja jostain syystä palasin. Katsotaan mitä tästä hommasta seuraa. Se on Sulo Vilenin kompressori.